Yippee-ki-yay, motherfucker. Kirjoittaa, kun vanhemmat räyhää. On tylsää laulaa na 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 na. Sinä hirveä oppilas! Hei, tänään onkin loistava päivä olla sairas. Minä en voi oikein hyvin. No haista vittu sit. Äiskä ei välitä, vaikka tartuttaisin koko kulun. Henri, mikset sinä ole pukeutunut Pekasta? Sairasko! Ei! Se on epistä! Mä oon liekeissä, panna sataa, mä jätän meistä. Mä tuli tänään, mä meinaan. Ei oo se ehkä kannattanut teininä ruveta leikkimään. Jätän, ei oo väli mitä lysti kustantaa. Bensaa sataa. No haista vittu sit.